Seuraavasta vasemmalle, sitten taas oikealle, saavut kirkon pihalle, näin puhui navigaattori. Kamerat on viritetty, kyynel silmään tiristetty, kaasurohkaisulla piristetty, sormuksessa timantti. Tuo vaimon otto hommia, kerran päivässä kotona, täytyy paita vaihtaa, jotain pientä muuta. Jos vaimo paras ystävä ois, miettii suuhun suut puolittuis, ilot kaksinkertaistuis. Laskut nelinkertaistuis, isä sanoi, kun naimisiin menet. Eriksi et saa antaa et, sano aina sana viimeinen. Kyllä sopii kultaseen! Turhan naisen perään juokset, periksi et saa antaa et. Sano aina sana viimeinen. Sängyn alla uhraten! On huippu sana varasto, urolla vaan ei loputon. Kun työ vintin tyhjentää, ei kotiin yhtään sanaa jää. Kai mies voisi puhua, muttei se ole helppoa. Kun vaimon iltasaarnassa ei suun vuoroa saa. Isä sanoi, kun naimisiin menet. Eriksi et saa antaa et. Oka valmiina muuten. Sano aina sana viimeinen. Kyllä sopii kultaseen! Turhan naisen perään juokset. Periksi et saa antaa et. Sano aina sana viimeinen. Kyllä sopii kultaseen! Morsian kimpun luovuttaa, yljän marssihaaveet katkeaa. Ääneen navigaattorin, TU-käännös pikaisin. Vaimo vai navigaattori, siinä avioliiton testi. Kun eksymme korpimaisemiin, luotanko vaimoon vai navigaattoriin? Navigaattoriin! Vaimo vai navigaattori, siinä avioliiton testi. Jos kukko aikoo saada munia, sen täytyy sietää kotkotusta. Kot, kot, kot! Vaimo vai navigaattori, siinä avioliiton testi. Kun eksymme korpimaisemiin, luotanko vaimoon vai navigaattoriin? Navigaattoriin! Isä sanoi, kun naimisiin menet. Periksi et saa antaa et. Sano aina sana viimeinen. Kyllä sopii kultaseen! Isä sanoi, kun naimisiin menet. Periksi et saa antaa et. Sano aina sana viimeinen. Kyllä sopii kultaseen! Isä sanoi, kun naimisiin menet. Periksi et saa antaa et. Sano aina sana viimeinen. Kyllä sopii kultaseen! Kyllä sopii kultaseen! Kyllä sopii kultaseen! Tuomme terveiset tuulisesta Varsinais-Suomesta. Nämä eivät siis ole lauluja, vaan nämä ovat tulkintoja. Tulkinnan nimi on Myrsky. Kohta myrskyä.
Kuinka nousee vahtopää, valtavaa matkaa uhmaa. Herää kapteeni! Kuule huutoni! Herää kapteeni! Me hukumme! Herää kapteeni! Kuule huutoni! Herää kapteeni! Me hukumme! Vene karkaa poukkoilee, aallot päin hyökkäilee. Herää kapteeni! Kuule huutoni! Herää kapteeni! Me hukumme! Herää kapteeni! Kuule huutoni! Herää kapteeni! Me hukumme! Kursi täyttyy vaan, vesi tulvii virtanaan, paleltaa luihin saakka. Näinkö tässä käy, näinkö kaikki päättyy, syvyydet meidät hukkaa. Kapteeni huudahtaa hetkessä saapuu rauha. Miksi pelkäätte? Missä on uskonne? Turussa on yllättävän uskonnollista porukkaa. Ja esimerkiksi Tepsin jääkiekkopeleissä, siellä kun näyttää siltä, että Tepsi saa maalin, mutta sitten se meneekin vähän ohi se kiekko, niin siellä rivissä miehet nousee ja ne kaikki huutaa tällä tavalla kuorossa, että amen, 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 maali, amen. Eli vähän tämmöinen amerikkalainen aamen siinä kohtaa. Harjoitellaan vähän tämä. Tämä menee tälle, että... Joo. Elikkä otetaan vaikka tuossa kohtaa, niin lähdetään menee se, että amen, amen. Lipsautan rukouksen. Uskon tunnustuksen turkulaisen miehen, niin heti tuohon alkuun kokeillaan se amen, eli amen, amen. Okei, otetaan vielä uudelleen, vähän voisi saada lisää tuohon, kokeillaan. 3, 2, 1, amen,
Amen. No niin, tolla lähtee. Tämä on muuten sitten tosi tarina tämä kappale. Amen, eli turkulaisen uskon tunnustus. Läppäneerus heitetään, tepsin peli kuumenee. Yksin läpi pujottelee, kulta kypärä. Lauma myyvi ammuu, kuin flipperitopat kilisee. Vampakin peffan kautta, kiekko piippu hyllyllä. Lipsautan rukouksen, uskon tunnustuksen, turkulaisen miehen. Lipsautan rukouksen. No niin, sitten jatkuu. Päiväbussi pysäkillä. Pokerin naamaa pelataan. Joku rikkoo hiljaisuuden, menik 4-2. Jo 5 tuntia vartonut on, vielä lisää odotellaan. Ei yhtään linjuria, men, ei men. Ei men, ei men. Lipsautan rukouksen, uskon tunnustuksen, turkulaisen miehen. Amen! Amen! Lipsautan rukouksen. Amen! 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 Okei, mennään vielä kerran amen. Kuka mukaan sitten siihen ja päätetään vaikka kädet mukaan tässä kohtaa. Eli lähtee tosta kohtaa, että mä näytän vaikka näin, niin tällä tavalla. No niin, hyvä, okei, hienoa. Amen, amen, lipsautan rukouksen, uskon tunnustuksen, turkulaisen miehen. Amen! Lipsautan rukouksen. Amen! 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 Ei vaan men. Eli me halutaan vielä teille tällainen hyvä mielen tsemppaus loppuun, eli peukutetaan vähän, eli otetaan tuohon eteen peukut ja ekana lähtee tästä näin, että peukku nousee, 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 vielä nousee, nousee, nousee. Ja sitten tuolta se lähtee sivulta vähän korkeampaa liikertaa. Peukku nousee, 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 vielä nousee, nousee, nousee. Ja sitten ihan ylös. Peukku nousee, nousee, nousee. Ja takaisin tulee, oh jee, jee. Ylöspäin jätetään. No niin, mutta vielä lähtee tosta. Peukku nousee, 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 vielä nousee, nousee, nousee. Peukku nousee, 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 vielä nousee, nousee, nousee. Peukku nousee, nousee, nousee. Oh jee, yeah. Mennään vielä uudelleen. Peukku nousee, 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 vielä nousee, nousee, nousee. Peukku nousee, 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 vielä nousee, nousee, nousee. Ja peukku nousee, nousee, nousee. Oh jee, yeah, yeah, yeah. Hyvät ystävät, kiitoksia. Mölyäijät, annetaan vielä aplodit. Mölyäijät! No. Niin paljon. Niin paljon kiitoksia tosiaan. Ei sunkaan mitään, kun et hyvä paastoaika.
Muistakaa väliin kuitenkin syödä. No niin, kiitoksia pastorille. Nyt haluaisimme vielä kysyä, että mitenkä jos joku haluaa liittyä Mölyäjiin, otetaanko tästä Sepon kommentit, miten Mölyäjiin voi liittyä, jos täällä nyt kiinnostusta herää? Se on ihan vapaaehtoista liittymistä, kun muistaa sen kansakoulun numeron. Mutta ei me olla koskaan pois ajettu, jos olla huomattu, että jolla on yli 6 laulunumeron, se saa vielä palvella meidän kanssa tässä ihmisiä. Ja molemmat peukut, jos löytyy, niin... Niin, ei välttämättä. Jos on ollut sirkkelimies, niin se voi olla, toinen peukku puuttuu, ettei siinä koskaan tiedä sitäkään sitten. Kyllä, kyllä. Ei ole välttämättömyys. Kaveripeukku voi auttaa. Joo, kyllä. Mitenkäs sitten lähdetteekö ulkomaille, ehkä maailman kiertue, onko sun meidän tämä johtaja on sanonut, että nyt kun me päästiin tänne Helsinkiin asti jo tulemaan, tämä oli hyvin miellyttävä komennus meille tänne, kun sitten ilmoitettiin, että me tullaan nyt Finlandia-talo esittämään, niin kaikki oli hyvin innoissa, nyt tästä on hyvin lyhyt matka Suomenlahden yli lähteä valvottamaan Eurooppaa ja ulkomaita. No niin, vaan tulisi tilauksia, että kyllä se nyt, kun se menee tuonne video ympäri maailmaa. Kyllä nyt managerit katsovat aivan USA-rannikoita myöten, näinhän se menee. Ei sille voi mitään tälle kauhealle fiilingille, mikä nyt on päällä. Kyllä, peukut nousevat. Annetaan vielä aplodit. Kiitoksia teille, kiitoksia Mölyäijät. Aivan mahtavaa, hyvät ystävät. Näin näemme samalla tässä Varsinais-Suomen pukuloistoa kaikessa komeudessaan. Batistiinin kevätmallistossa. Nyt sitten Ylistaron yhdistyksen senioritanssijoiden taukojumppa olisi vuorossa. Nimittäin liikuntahan on keskeinen osa Eläkeliiton yhdistyksen toimintaa. Ja toimivia liikuntaryhmiä on 2600. Siis enemmän kuin Suomessa on villisikoja. Ja Etelä-Pohjanmaan Ylistaron yhdistyksessä liikuntatoiminta alkoi jo 90-luvun alussa. Tänään Ylistaron vertaisliikunnanohjaajaryhmä Anneli Lallukan johdalla vetää meille nyt taukojumpan. Annetaan raikkaat aplodit. Tervetuloa Anneli Lallukka sekä koko tiimi. Ota hyvä. Riittävät välit. No niin, me tuomme tervehdyksen, syntymäpäivätervehdyksen juhlivalle Eläkeliitolle tuolta Etelä-Pohjanmaalta, Ylistarosta, Komialta kirkolta. Ja me olemme harjoitellut sellaisen syntymäpäivätanssin, johon te tuutte mukaan. Ja ennen kuin me voidaan se oikein esittää, niin meidän täytyy se harjoitella. Eli nouskaapa kaikki ylös. Ja tämän tanssin nimi on kukkaistanssi, niin kuin vähän kuvaruudusta näkyy. Ja me olemme kukkaistyttöjä ja kukkaispoikia. Ja toki meillä on semmoiset kukkakorit tässä vattan ympärillä. Ja nyt ensiksi tehdään vähän niin kuin kuiviltansa, niin kuin me tapaamme harjoituksessa sanoa. Nostakaapa oikea käsi ylös ja poimitaan kukkasia sinne koriin. Yksi ja vasemmalla toinen. Ja sitten molemmilla kauhaastaan kori. Ja toisen kerran. Oikealla, vasemmalla ja molemmilla. Ja nyt heitellään juhlakukkaset juhlivalle Eläkeliitolle. Yksi ja kaksi ja kolme ja neljä, viisi ja kuusi. Ja sitten loput kääritään pukettiin. Tehdään tämmöistä kissanuintiliikettä ja nämä puketit lähetetään sinne nettiyhteyden kautta juhliville yhdistykselle. No niin, nyt maestro sieltä jostain musiikkia. Meretten mikser. Oh,
lallukka, ottakaa paikkanne. Aivan mahtavaa, kiitoksia. Haluaisimme vielä kysyä nopeat kommentit tässä meidän ryhmältä, nimittäin liikunnan merkityksestä. Marita, kuka mahtaa olla Marita täällä? Nyt mitä sanoisit, nopeat kommentit, mikä on liikunnan merkityksesi? No, liikunta on lääke ja ilman sitä ei tule toimeen. Ei muuta kuin joka päivä vaan hyppelyä ja tassia ja kaikkia liikuntaa. Se on hyväksi. Liikunta on lääke, no niin, aivan mahtavaa. Miten kysymme myös Olavilta sama, oletko sinä Olavi? Ei, täällä Olavi. Miten Olavi lähtee? Itselläni ainakin kävi sillä lailla, että viimeisinä työvuosina tuli uupumusta ja sairautta ja muuta sellaista. Ja entinen himoliikkuja ei pystynyt enää liikkumaan. Ja sitten kävi sillä tavalla, että sain jostakin vihiä, että Ylistarossa oli tällainen tuolijumppaporukka, jota meidän ohjaaja Anelma veti. Ja terveisiä Anelmalle. Terveisiä Anelmalle. Terveisiä. Ja sieltä lähti sitten liikuntaharrastus uudelleen liikkeelle. Ja eikäpä aikaakaan, kun Anelma vei Lehmirantaan vertaisohjaajakurssille. Ja nyt ollaan 3-4 ryhmässä. Kyllä. Ja tuolit ovat vain historiaa, näin se on. No mitenkä sitten eläkeläisten liikkuminen yleisesti? Marketalta haluaisin kysyä, oletteko te Marketta tässä? Niin miten eläkeläiset liikkuvat mielestäsi? Eläkeläiset on erittäin viriliä nykyisin. Ja meillä Ylistarossa on lähes 10 liikuntapiiriä ja ne on tosi suosittuja. Eläkeläiset on hyväkuntoisia. No niin, mahtavaa. Mitenkä sitten Arja-Liisan kommentit vielä tähän samaan kysymykseen? No mä voisin sanoa, että meidän kaikkien tehtävähän on kannustaa ja rohkaista uusia eläkeläisiä ja semmoisia eläkeläisiä, jotka ei vielä ole ollut mukana näissä liikuntaryhmissä, niin lähtemään mukaan. Ja myöskin sitä sosiaalista merkitystä, että se on enemmän kuin puolet siitä, että se on niin mahtavaa kuunnella sitä iloista puheen sorinaa siellä pukukopissa ennen ja jälkeen sen liikunnan. Ja sitten on hyvä mieli lähteä kotiin, kun on tullut lähdettyä liikuntaan. Juuri näin, kyllä. Ja yleisö on samaa mieltä. No vielä lyhyt kommentti, mikä mahtaa olla tämän päivän suosituin liikuntamuoto? Tämä tulee Arjalle. Missäs meillä Arja on tässä? Mikä on nyt suosituin liikuntamuoto? No tasapuolisesti, niin kuin kaikki liikunnat eläkeläisillä on tärkeää, että me pidetään hyvä lihaskunto, hyvä tasapaino, että me pysytään pystyssä eikä tapahdu niitä penähdyksiä ja nyrjäytyksiä ja poikki, ja raajojen poikkimenoja. Että se on eläkeläisten tärkein tehtävä, pitää se hyvä tasapaino ja lihaskunto. No niin, se oli hieno vastaus ja tasapainon vuoksi kysymme vielä Soileltakin saman kysymyksen, että mikä on suosituin liikuntamuoto mielestäsi? No kaikki varmaan löytää sen oman suosikkinsa, että joku kävelee ja joku ui ja kuka mitäkin, mutta kun liike on lääke, kun vaan jotain tekee. Näin se on, hyvät ystävät. Annetaan vielä aplodit koko köörille, kiitoksia. Hyvät ystävät, Ylistarossa yhdistyksen senioritanssijat, kiitoksia. No niin, muistakaa tämä koreografia sitten, kun täältä lähdette aikanaan, niin tämä kukkasten nappaaminen, heittely, täällä on kauniita kukintoja, voitte napata omat tuosta ja viskellä ympäri Finlandia taloa täältä, kun lähdette, niin saadaan oikein kaunis kukkameri sitten tuonne lattialle myöhemmin. No sitten, meillä on taas ilo ja kunnia siirtyä tuonne videokankaan puolelle, nimittäin Eläkeliiton kulttuuri ja kaiken ikää toiminta luo yhteisöllisyyttä kulttuurin keinoin ja tärkeänä teemana on tämä ylisukupolvisuus. Ja se näkyykin tässä nyt Maaseudun sivistysliiton ja Eläkeliiton yhteistyöprojektissa koreografi Hanna Broteruksen yhteistyönä toteutetussa tanssityöpajassa. Työpaja dokumentoitiin videolle ja prosessin tuloksena syntyi tanssielokuva Men. Siis englanniksi mies, ei ruotsiksi, mutta men. Ja nyt siirrytään siis yhdessä tanssin pyörteisiin, katsomme elokuvan ja dokumentin. Olkaa hyvä. Thank you.
Koskettamiset ja kuljettamiset, niin ne
varmaan meillä paranee, kun me vähän opitaan nojaamaan. Ja ei voi liikuttaa toista silloin, kun on hyvin, hyvin hento kosketus. Mutta semmoinen minua ällistytti, että miten intiimi on. Anna mulla yksi käsi, kun me käveltiin miehet käsikädessä, sekä mä olin Matin kanssa. Yes. Joo. Ja sitten me juostiin tuosta ensin ja sitten mä kattelin, kun jätkät tulee käsikädessä. Se tuntuu tuosta, en mä koskaan semmoista näe, enkä mä koskaan niin tee. Ja siihen varmaan joudun vähän sen harjoittelemaan. Et kaikki muu koskettaminen on ollut ihan semmoista ok, mutta kädestä pitäminen, niin katos vaan. En tiedä, mistä se tulee. Se on niin läheistä minulle. Tuommoiset, että ei mun mielestä, jos mä otan tyttöä tai naista kädestä, ei siinä ole mitään ihmeellistä, mutta mä saan tosta kiinni, koska muakin kosketti ihan hirveästi, kun te kävelitte ja juoksitte yhdessä. Ja just, niin kuin, se on, ja sitten kun te olette niin eri elämän vaiheissa, ja silti yhdessä. Ja niin kuin, että sit, kun se on jotenkin vaan niin kuin luonnollista, niin pudotettu, että siinä ei ole lisätty mitään jotakin roolia päälle, vaan te vaan ootte, niin se on niin kaunista. Niin kuin suorituspainetta. Joo, eli ikään kuin, että tuli semmoinen tunne, että nyt mun pitää näyttää. Ja tänään oli varmaan niin kuin vähän enemmän silleen, että oltiin kosketuksessa niin kuin muiden ja lattien ja itse kanssa. Se tuntui niin. Tosi nautinnollista, kun on antanut niin kuin luvan koskettaa ja tulla kosketuksi, niin oli niin kuin sisäisesti paljon vapaampi olo, että helposti mä pystyn niin kuin teeskentelemään. Niin, mutta sitten kun on antanut oikeasti sen luvan, mistä eilen puhuttiin, niin sitten mä tänään niin kuin tunsin sen, joo, että mulla on lupa koskettaa ja tulla kosketuksi.
Se oli jäänyt tähän pöydälle. Joo. Me jäin tänne eri. Vasen 2-3. Vasen. Hyvä fiilis. Jotenkin 2 viikkoa sitten tää tuntui tosi kaukaiselta, mutta tänne on kuitenkin päästy. No ei ole konkretisoitunut tää pikailta. Joo, ehkä vähän hämmentynyt tai epämääräinen. Mulla on ollut hyvin vapaa päivä ja kaikki on hyvin, paitsi että sitten mitäs minä ensi viikolla. Toisaalta taas, niin mä kun olen muistisairas, niin mä oon sitten vähän joka päivä menossa jonnekin ja sitten välillä 2 kertaa ja saatan. Toistaiseksi olen ehtinyt ja tässä olikin viimeinen kerta. Pikkusen helpottaa. Välillä tuntuu aika kovalta juosta paikasta toiseen ja bussilla paikasta toiseen. Joo, mun mielestä 2 viikkoa, niin tää on alkuruoka. Sitten mä koen, että on niin kuin pääruoka on se ensi viikolla perjantai-lauantai. Ja jälkiruoka on se, että sitten kun jossain vaiheessa näkee näitä, minä on tullut näitä tuotoksia, niin mä niin mietin tämän niin kuin 3 ruokalaita. Jep, okei. Ja nyt me haluttaisiin siis visuaalisesti nähdä, että mitkä tämä näyttää, että ehkä ihan oikeasti, mutta siis varokaa voimia liikkeelle. No mitä? Siis ollaanko nyt? Ollaanko painittu oikein? Ollaan. Kyllä mitä? Oliko se? Joo. Se ei ole. Joo. Heittää tähän väliin jotain rämpiä, niin kuin ihan mitä vaan tässä 3 veljestä. Ei, YKK, Robin Hood, joo, Robin Hood onkin, Hanna, pelasta meidät kaikki. Jani on samaa mieltä kaikista, mitä mä sanon, eiks niin Jani? Kyllä. Thank you.
No niin, olipas huikea, koskettava, upea sekä teos että dokumentti. Ja meillä on ilo ja kunnia saada meidän koreografi sekä yksi mukana ollut tanssitähti tänne lavalle. Tervetuloa, hyvät ystävät, Hanna Broterus sekä Jukka Voijola. Olkaa hyvä. Tervetuloa. Mahtava saada teidät tänne ja mielellään pitäisimme loppun päiväänkin, mutta lyhyesti kommentteja vielä, niin minkälainen kokemus tämä nyt sitten oli, miten mainitsisit, lyhyesti ja ytimekkäästi, varmasti aivan huikea. No siellä alussa niin oli esillä tämä näin, että minkälaista on olla mies, ja se oli mulla sitten niin iso ongelma, että onneksi se helppasi sitten tämä näin, että päästiin yhdessä toimimaan. Ja olet kyllä upea mies, niin kuin huomasin. Ymmärsinkö, että olet 85 vuotta nuori? Joo. Kuten huomaamme, niin on aina aivan loistava tilaisuus aloittaa tanssin harrastaminen, eikö niin? Kyllä, ainakin tässä vaiheessa. Mitenkä, Hanna, minkälainen ajatus, mistä tämä syntyi, tämä kaikki, tähän teokseen? No, tämä lähti siitä, että tapasin Eläkeliiton Anssin muutama vuosi sitten, ja sitten olen tuntenut Helka Ketosen tuolta MSL:stä jo pidempään. Ja tota, niin sitten minulla tuli tämmöinen ajatus, kun puhuttiin tästä tämän päivän juhlasta, että haluaisin tehdä jotain ylisukupolvista, ja minua on se aihe aina kiinnostanut, ja sitten erityisesti tuli sellainen tunne, että koska olen itse nainen ja kolmen pojan ja yhden tytön äiti, niin mä mua niin kuin kiinnostaa se semmoinen poikien välinen energia, ja sitten tietenkin niin kuin vanhemmat miehet myös, ja halusin rakentaa tämmöisen ryhmän ja kaaren siihen, että tämä ikäjakauma on näin iso. Ja mä oon tosi kiitollinen, että tämä on ollut hirveän hieno projekti, ja Eläkeliiton Jussi Hietalan kanssa on kaikki mennyt hienosti, hän on auttanut meitä, ja tämä on musta ihan hurjan hienoa ollut saada tutustua muun muassa Jukkaan ja kaikkiin näihin muihin 9 mieheen. Miten, Hanna, vielä tätä kosketuskulttuuria voisimme nyt viedä meidän omaan arkeen jokapäiväiseen elämään? Siitä vaan rohkeasti harjoittelemaan, ja mä toivon, että tämä elokuva ja dokumentti voi myös edesauttaa sitä, että tämä asia voisi jatkua, ja näitä kursseja voitaisiin järjestää ympäri Suomea, koska siinä on joku sellainen erityinen asia, just että miesten välinen kosketus, siihen liittyy jotain sellaista, joka on ikään kuin vähän hankalaa. Mutta ei se sitten ole hankalaa, eihän Jukka? Alussa se kyllä tuntui hankalalta, mutta kyllä se sitten meni. Mitenkä, Jukka, mikä on sinun seuraava teoksesi, missä olet esillä, oletko jo päättänyt? Täytyy kysyä Hannalta. Koreografi miettii, mitenkäs, missä tämän elokuvan voi nyt nähdä, jos joku kenties haluaisi vielä näyttää ystäville, tutuille, niin miten se on nähtävissä? No nyt ensi tiistaina kello 11 meillä on tämmöinen screening tuolla Oodissa, keskustakirjasto Oodissa. Olette kaikki sinne tervetulleita, se on myös lehdistölle järjestettävä tilaisuus. Ja Yle on ostanut oikeudet tähän elokuvaan, tai ainakin elokuvaan, dokumentista vielä neuvotellaan, mutta vuodeksi. Eli se tullaan näkemään tämän vuoden aikana myös TV:ssä. Aivan mahtavaa, se on oikein. Annetaanko raikoit aplodit, hyvät ystävät, Jukka Voijola, Hanna Broterus. Kiitos. Ja nyt sitten, hyvät ystävät, siirrymme meidän finaalivaiheeseen tässä meidän seminaarijuhlaosuudessa. Ja muistakaa, että ilta jatkuu sitten vielä tuolla lämpiön puolella. Mutta nyt siirrymme tähän Hyvän vanhenemisen tukisäätiön myötä, joka on perustettu vuonna 1993 tukemaan ikääntyvien ihmisten hyvinvointia. Nimittäin Eläkeliitto on ollut perustamassa säätiötä, joka auttaa ikääntyviä ihmisiä sosiaalisten, fyysisten ja henkisten voimavarojen ylläpitämisessä ja parantaa myös ikääntyneiden ihmisten elämänlaatua. Ja säätiöhän tukee ikääntyville ihmisille suunnattua virkistystoimintaa, jotta yksinäisyyden sijaan voi kokea yhdessäolon ja läheisyyden tunteita. Ja maakuntarahastojen varoja kartutetaan lahjoituksiin sekä testamentein. Ja tiedoksi myös, että maakuntarahastoihin voidaan perustaa lahjoittajan nimeä kantava rahasto, joka säilyy sitten vuodesta toiseen lahjoittajan nimellä, ja varat käytetään oman maakunnan hyväksi.
Ja tämä upea toiminta on nyt sitten tässä tulossa esiin tämmöisen lahjoituksen muodossa. Nimittäin, hyvät ystävät, paikalla ovat säätiön hallituksen puheenjohtaja Hannu Rämö sekä asiamies Timo Vähäkoski. Tervetuloa lavalle, olkaa hyvä. Hannu Rämö sekä Timo Vähäkoski, aplodit myös herroille, olkaa hyvä. Ja he haluavat antaa juhlivalle Eläkeliitolle säätiön tervehdyksen. Ja tämä säätiön tervehdystä tulee vastaanottamaan liiton puheenjohtaja Raimo Ikonen ja toiminnanjohtaja Anssi Kemppi. Tervetuloa myös lavalle. Olkaa hyvä. Tervetuloa. Ja näin annamme kapulan eteenpäin. Olkaa hyvä. Niin, hyvän vanhenemisen tukisäätiö haluaa onnitella tänään Eläkeliittoa antamalla sille 15 000 euron sekin lahjoituksena Eläkeliitolle käytettäväksi ikääntyneiden koiraavusteisen kuntoutusotteen kehittämiseen. Näin säätiö kannustaa Eläkeliittoa vaikuttamaan tulevaisuudessakin ikäystävällisen Suomen rakentamiseksi. Pyydämme saada ojentaa tämän sekin teille mainittuun tarkoitukseen. Toisesta päästä kyllä. Kiitoksia. Tämä tuli tarpeeksi. Kiitos. Kiitos. Oikein paljon. Joo, kiitos. Niin, oli kiinnostunut tästä käyttötarkoituksesta. Oliko siitä vielä tarkempaa? Tulin uteliaaksi, siis koira-avusteisuus. Kyllä vaan. Eläkeliiton perustehtävähän on se eläkeläisten asema ja oikeuksien edistäminen. Ja niin kuin tässä viime vuosina ja tässä juhlapuheessakin on todettu, että kaikki monet asiat on hyvin, mutta niitä epäkohtia on muun muassa julkista keskustelua. On käyty vaikkapa siellä vanhustenhuollosta ja asumispalveluiden ongelmista. Niin sen sijaan, että me vaan liittona valittaisimme, me haluamme olla mukana tuomassa myös ratkaisuja näihin ongelmiin. Ja meidän kontaktien kautta Ruotsista olemme löytäneet tämmöisen sosiaali- ja terveysalan ammattilaisille työpariksi kehitetyn kuntoutuskoira-menetelmän, eli siellä vanhustenhuollossa, asumispalveluissa ammattilainen jatkossa toivottavasti saa meiltä oppinsa tällaiseen koira-avusteiseen kuntoutusmenetelmään, jolla sitten pystytään aktivoimaan niin fyysisesti kuin henkisesti sitten näitä vanhustenhuollon asiakkaita. Ja jopa parhaimmillaan tällainen koira voi ihan sitten aktivoida muistia ja kognitiivisia toimintoja. Vau, wow, aivan mahtavaa. Annetaanko vielä kunnon aplodit? Kiitoksia, onneksi olkoon, kiitoksia. Hyvät ystävät, Raimo Ikonen, Anssi Kemppi sekä Hannu Rämö ja Timo Vähäkoski. Hyvät ystävät, kiitoksia. Koira-avusteista kuntoutusta ja näin on rahoitusta järjestetty, jotta sitten koiratkin pääsevät eläkkeelle myöhemmin. Kurkataanpa vielä hetki, mitä lapset ovat mieltä. Mikä on sukupolvi? Dinosaurukset on kuollut sukupolven. No entäs mikä on taitettu indeksi? Vaikka se on taitettu keksipaketti. Joku kone. Paperin nimi olisi indeksi, sitten sen niin kuin voisi taittaa. No nyt on se vaikeaa. Mitä eläkeläinen ja lapsi voi tehdä yhdessä? Kun mun mummi tulee mulle kylään, se tekee mulle lohikeittoa, koska mä tykkään siitä. No, vaikka mennä järvelle tai huvipuistoon tai onkimaan. No, haluisit sä eläkkeen? Haluisin. Koska ei tarvii käydä töissä eikä päiväkodissa. Mitä sä teet sit, kun sä oot eläkkeellä? Lähden matkuille tosi paljon. No mä oon muuttaa Kreikkaa. Käy jossain museoisia. Ostaa mun lapsille lelun. En varmaan niin paljon välitä Legosta ehkä. Joskus nukun, joskus pelaan koko yön ja aamun. Ja joskus makoilen. Se on helppo.
leikkisin. Kyllä, ei ole koskaan liian myöhäistä lopettaa leikkiminen, oikeastaan ei koskaan. Ja nyt sitten siirrymme vielä yhteen teemaan, nimittäin 50-vuotiaista eläkeliittoa juhlistettiin myös sävellyskilpailulla. Ja tähän saivat syksyllä osallistua kaikki eläkkeellä olevat sävelniekat, ja kilpailun henki oli tiivistetty sanoihin duurit, jatsit ja sottiisit. Kilpailunhan saapui yli 50 teosta, jotka olivat tyylillisesti monimuotoisia. Esiraati valitsi sitten joukosta 8 teosta, ja ne annettiin eteenpäin päätuomarina toimineelle Petri Somerille, ja voittajan tulee nyt julistamaan puheenjohtaja Raimo Ikonen. Tervetuloa lavalle, olkaa hyvä. Hyvät ystävät, tosiaan upea kilpailu. Petri Somer toimi kilpailun päätuomarina. Hän ei päässyt tänne tänään, mutta hän on lähettänyt meille pitkän viestin. Poimin muutamia keskeisempiä havaintoja perusteluksi tälle kilpailun voittajakappaleelle ja muutoinkin muutaman tunnelman vielä tähän lopuksi. Petri Somer viestittää meille näin. Sain kunnian toimia tuomarina Eläkeliiton 50-vuotisjuhlan kunniaksi järjestetyssä sävellyskilpailussa otsikolla Duurit, jatsit ja sottiisit. Haettiin uutta sävellystä ihmisten hyrältäväksi ja ennen kaikkea tavoitteena oli tuoda esiin eläkeläisten musiikillista osaamista ja löytää uutta ohjelmistoa liiton ja sen jäsenyhdistön toimintaan. Tässä niin kuin tuli esille, esiraati teki mittavan työn, kävi läpi nämä 60 esitystä ja valitsi sitten loppukilpailuun 8 mieleenpainuvinta teosta. Ja päätuomarille jäi sitten tehtäväksi tehdä se ratkaisu, nostaa ja löytää se yksi helmi, jota me toistetaan ja lauletaan. Nämä muutkin varmaan tulee käyttöön. Somer mainitsee, että sävellysten kirjo oli hyvin monisäikeinen ja antoisa. Kaikki finaalikappaleet olivat sanoitettuja ja laulettavia, joten se helpotti hänen työtänsä ja sen arviointia. Kappaleissa toistuivat usein ne keskeiset eläkeläisten elämää kannattavat teemat, kuten rauha, ilo, suru, kaipuu ja rakkaus. Niissä muistellaan nuoruutta, mietitään vanhuutta kukin omalla tavallaan. Epätoivon sijaan läsnä on kaikissa kiitollisuus, positiivisuus ja energisyys. Yksi sävellys erottuu muista ja sen nimi on Eläkemies. Sen tekstissä kantaa eteenpäin vievä onnellisuus. Eläkemiehellä, siis tällä kappaleella, on aikaa ja vaikka halua vaikka mihin, on vahva usko tulevaisuuteen, vuosia on paljon jäljellä, täyttä elämää, muistot ovat muistoja ja niitä voi tehdä aina uusia. Juuri näinhän se elämä pitää ymmärtää, sanoo Petri. Palalaikka soi venäläistä vaikutetta, mieleen tulvii jopa Vladimir Vysotski ja Junnu Vainio. Melodia jää hyvin heti päähän ja mikä on kypsän sävellyksen tunnusmerkki. Kun päälle lisätään mukaansa tempaava Suomi-iskelmä, beat, siis Suomi-iskelmä-biitti, ja riimit ovat oikeassa paikoissa, niin meillä on käsissämme uusi hieno iskelmä kansan ja eläkeliittolaisten laulettavaksi. Eläkemies ja voittaja on Timo Kosonen Kirkkonummelta. Onneksi olkoon.
otetaan vielä lavalle. Käykää lavalle vielä. Ja vielä aplodit, hyvät ystävät. Voittaja Timo Kosonen! Ja tässä on sitten näytetään näin, eli tässä on vielä tällainen tunnustus. Anteeksi. No niin, ja tässä on sitten vielä tällainen sävellyskilpailun voittajan tunnustus, ja tämä tulee mukaan sitten. Ja oikein paljon onnea. Kiitos paljon. Kiitos. Ja tämä kukkakimppu symbolisoi hyvin Eläkeliittoa. Eläkeliitto ja eläkeliittolaiset on hyvin tällaisia aurinkoisia, onnellisia ihmisiä. Ja tätä voi siteerata tätä kimppua, kun ojennan tämän, että iloa ja valoa jokaiseen elämäsi päivään. Kiitos. Tämä vielä yhteiskuva. Ja vielä yhteiskuvaa, niin tässä otetaan vielä tämä diplomi tähän kuvapuoli eteen näin ja sitten juuri näin hienoa ja sitten yhteiskuva näin, nyt hymyilkää ikään kuin nauttisitte tunnelmastani. Hashtag Eläkeliitto 50 nyt saa somettaa, ottakaa omatkin kuvamuistonne, hyvät ystävät. Kiitoksia, onneksi olkoon. Kiitos. Ja Eläkeliiton tähän karaoke-mestarikilpailuun osallistuu vuosittain lähes 1000 laulajaa ympäri Suomen. Siis 1000! Yhtä paljon kuin rekkamiehellä on valvottuja öitä. Kilpailussahan on 4 sarjaa. Naiset, miehet, 50-69-vuotiaat ja yli 70-vuotiaat. Ja aivan kohta saamme kuulla sävellyskilpailun voittajakappaleen Eläkemies. Ja vieläpä maailman ensi esityksen siitä. Ja säveltäen oman sovituksen säästyksellä tulkitsijana hallitseva miesten yli 70-vuotiaiden sarjan karaoke-mestari Risto Iirola. Ja Eläkeliiton työ ikäystäväisyyden rakentamiseksi jatkuu tästä eteenpäin niin tänäkin iltana. Sillä muistakaa, että alakerran lämpiössä on tarjolla sitten nakkeja, mahdollisesti, ainakin herkullista ruokaa sekä juomaa lämminhenkistä seuraa. Ja kun salista poistutte, ei vielä, mutta kun salista poistutte, niin saatte sitten mukaan tämän juhlakesto ekologisen kassin, joka sisältää historiikin sekä tietenkin pussillisen männyn siemeniä, niin sitten teidän takapihanne näyttää tältä sitten ensi vuonna, eikö niin? Ettei vain Vantaalla. Mutta nyt, hyvät ystävät, näillä sanoilla siis kutsutamme teidät kohta tähän laulun pyörteisiin ja sitten lämpiöön. Ja haluaisin itse omastani puolestani kiittää lämminhenkisestä seurasta ja toivon, että tapaan teidät taas jossain merkeissä uudestaan. Mutta hyvät ystävät, näihin tunnelmiin tervetuloa lavalle Risto Iirola ja Eläkemies. Olkaa hyvä. Ikkuna auki, kadulta kuuluu aamuliikenteen ääni. Kahvia kuttiin nukuttaa vielä, älä selvittää pään. Aikaa on vaikka kuinka, ei ole kiire niin kuin aiemmin aina. Eläkemies on aina eläkemies, siis turhat kiireet ei paina. Vuosia jäljellä on vielä, vuosia täyttä elämää. Voi vaikka tanssia, laulaa ja soitella, eikä se siihen vielä jää. Vuosia jäljellä on vielä, vuosia täyttä elämää.
Muistot on muistoja, voi tehdä uusia, niinhän se pitää ymmärtää. Aurinko nousee kattojen yli, pelti kimaltaa tuolla. Yleensä ollaan enemmän täällä, mutta joskus myös suolla. Kulkee elämän kello, kaikilla meillä aika yksikön verran. Eläkemies on aina eläkemies, parempi jokaisen kerran. Vuosia jäljellä on vielä, vuosia täynnä elämää. Voi vaikka tanssia, laulaa ja soitella, eikä se siihen vielä jää. Vuosia jäljellä on vielä, vuosia täynnä elämää. Muistot on muistoja, voi tehdä uusia, niinhän se pitää ymmärtää. Vuosia jäljellä on vielä, vuosia täynnä elämää. Muistot on muistoja, voi tehdä uusia, niinhän se pitää ymmärtää. Risto Irola! Ja näillä sanoilla, hyvät ystävät, lämpiä odottaa oikein riemukasta loppupäivää ja ikimuistoista loppuvuotta. Kiitos tästä, olkaa hyvä.